Varista, se on Antoni Rout voimapodarista. Sun apura kohti vahvempaa ja lihaksikkaampaa kehoa. Ja nyt ensiksi ennen kuin mennään videon aiheeseen, mä haluan kertoa teille, minkä takia tämän kanavan nimi oikein muuttui. Ja alkuperäisestä Fast Gainsista vaihdettiin voimapodariksi johtuen ihan siitä, että mä olin jossain vaiheessa kaavalla, että mä rupesin pitämään tätä mun kanavaa englanniksi, mutta siinä tulee vähän semmonen kielimuurieste ja mä oon huomattavasti parempi kommunikoimaan suomeksi, vaikka olenkin sitä englantia ahkerasti harjoitellut. Ja tulevaisuudessa tuun avaamaan siis suomen kielellä nettivalmennuksen ja siitä kiinnostuneita sitten valmentamaan. Oon toiminut monta vuotta personal trainerina ja jonkun sortin online-valmennusta oon kyllä tehnyt, mutta tulevaisuudessa siis tuun pääsääntöisesti sitä tekemään. Yes. Eli tämän takia kanavan nimi vaihtui ja tämän videon aihe on voimapodaus ja mitä se on. Ja voimapodaus on mun mielestä ehdottomasti paras tapa saada sekä lihasta että voimaa. Ja tässä on paljon niitä väärinkäsityksiä, että mitä se voimapodaus oikeasti on. Ja Suomessa harrastetaan ehkä muutamaa maa enemmän, pikkusen enemmän voimapodausta. Ja tää on mun mielestä erinomainen asia ja mä kerron teille mitä voimapodaus on ja mitä se ei ole mun henkilökohtaisesta mielestä. Ja voimapodauksella tarkoitetaan siis semmoista, että voimia kasvattamalla kasvatetaan sitä lihasta. Ja kun voimaa tulee lisää, niin lihasta tulee lisää tiettyyn pisteeseen asti. Ja tää tarkoittaisi sitä, että kun meidän penkkitulos kasvaa, niin meidän rintalihakset kasvaa. Mutta se ei ole ihan niin yksiselitteistä. Kuten tiedetään, että jos me tehdään vaan penkkiä, maastavetoa, kyykkyä, niin tietyt lihakset jää vähän alikehittyneiksi. Esimerkiksi pelkästään penkkaamalla meidän kädet ei juurikaan kasva. Totta kai jonkun verran kasvaa meidän ojentajat ja yläselkäkin jonkun verran, mutta jos sä haluat oikeasti saada sun ojentajimassaa, hauikseen massaa, yläselkään massaa, niin kyllä sun pitää tehdä niitä soutuja ja olkapäimassaa. Soutuja, pystypunnerruksia, hauiskääntöjä, ojennuksia, kapeita penkkiä. Ja päästään myös siitä kapeasta penkistä tulikin mieleen, että me voidaan näillä isoilla pääliikkeillä, mitä me tehdään, miettiä, mitä kohdelihasta me halutaan kasvattaa. Esimerkiksi jos meillä on puhtaasti lihaksen kasvatus mielessä, niin me halutaan tehdä se voimapodausmetodeilla, niin sanotaanko, että tämä normaali voimanostotyyliset suoritustekniikat ei välttämättä ole sen optimaaleja. Mä kerron teille minkä takia. Ja ajatellaanpa vaikka normi tankokyykky voimanostotyylillä, tehdään low barilla, jolloin sen paino on tuolla vähän meidän alempana meidän selkää, jolloin me voidaan niijata vähän enemmän eteenpäin ja tanko pysyy siinä meidän keskilinjalla. Joka tarkoittaa siis sitä, että me päästään käyttämään enemmän selkää, enemmän perstä, vähän enemmän takareista. Takareista ei ole kyykyssä ikinä mukana, mutta kuitenkin. Ja meidän polvikulma on silloin, kun me ollaan ala-asennossa, en näkyisi tästä mitään, on pienempi kuin sitten, jos me tehtäisiin vaikka etukyykkyä tai high bar kyykkyä, missä me oltaisiin pystymässä. Ja tämä lyhyempi liikerata, mikä meille tulee, ei kasvata yhtä paljon lihasta kuin se pidempi liikerata. Ja tämä on ihan tutkittu juttu ja ihan todettu käytännössä. Ja tämä siis tarkoittaa sitä, että jos me siinä low barissa saadaan vaikka 200 kiloa nostettua, se ei välttämättä kasvata meidän lihaksia yhtä paljon kuin me vietäisiin se etukyykky sinne 150 kiloon. Elikkä liikevalinta on erittäin tärkeitä siinä lihasten kasvatuksessa, voimapodauksessa. Eli ei voida mustavalkoisesti ajatella, että jos me tullaan mitä vahvempi me ollaan, sitä isommaksi me tullaan. Vaan voimapodauksessa liikevalinta on erittäin tärkeää. Mä oon omasta mielestä suhteellisen hyvä esimerkiksi penkkipunnerruksessa.
Ja mä tykkään treenata penkkiä tulla siinä vahvaksi. Mutta se ei missään nimessä ole mun paras liike kasvattamaan rintalihaksia. Parhaan jännityksen ja liikeradan mä saan ehdottomasti rintalihaksi tekemällä dippejä. Sen takia mulla on dipit mukana tässä ohjelmassa. Ja dipeissä, vaikka mä keskityn voimaprogressioon, niin lähtökohtaisesti mä yritän saada mahdollisimman paljon jännitystä tuonne rintalihakseen. Tarkoittaa siis sitä, että kun mä menen alas siinä liikkeessä, mä tunnen mun rintalihaksen venyvän. Ja kun mä tuun ylös, mä tunnen, kun mä supistan rintalihaksen. Ja tää ei ehkä välttämättä ole se tapa, millä mä liikuttaisin eniten sitä painoa siinä liikkeessä. Mutta tää on se tyyli, millä mä saan parhaan jännityksen sinne lihakseen. Ja sama pätee kaikkiin isoihin liikkeisiin. Eli kun me halutaan kasvattaa lihasta, me halutaan tuntea, että se lihas tekee töitä siellä. Pätee myös voimaporaukseen. Yleinen väärinkäsitys voimaporauksessa on se, että yritetään liikuttaa vaan mahdollisimman paljon painoa kaikissa liikkeissä. Ihan tekniikasta 5. Kunhan me saadaan mahdollisimman paljon painoa. Ei. Oikeaoppisessa voimaporauksessa me tunnetaan se jännitys siellä lihaksessa ja tunnetaan sen tekemään töitä. Tunnetaan, että se lihas supistuu sieltä. Jeps, elikkä mä tykkään itse vähän blendaa näitä, elikkä mulla on noita voimanostoliikkeitä mukana. Voimanostotyylinen kyykky, voimanostotyylinen maastaveto, voimanostotyylinen penkki. Sitten mulla on ne digit, mistä mä puhuin. Mulla on pystypunnariksi käsipainoilla, missä mä tunnen, kun mun olkapäät tekee töitä siellä. Sitten mulla on etukyykkyä, missä mä tunnen, kun mun etureidet tekee töitä siellä. Koska jos mä teen vaan voimanostotyylistä kyykkyä, kuten puhuin tuossa, niin mun etureidet ei kasva paskaakaan. Ja mä haluan sinne massaa, koska se on siisti lihas. Ja sitten mä teen myös yhtenä päivänä teen myös jopa reiden ojennuksia, missä mä saan kunnon pumpi sinne aikaiseksi. Ja tuosta pumpista tuli mieleen, minkä takia voimaparos on ehdottomasti naturaaleille nostajille parempi tapa treenata mun mielestä. On se, että kun jos me ollaan vaikka kemikaaleilla avustettuja näin sanotusti, niin silloin meidän tarvii vähemmän kehittyy sitä voimaprogression lihaksen kasvun kannalta, koska meille riittää paremmin se, että pumpataan sinne verenkiertoa ja ravintoainetta sinne lihaksiin ja me saadaan sitä kautta se kasvuärsyke sieltä. Meidän testosteronitasot pysyy korkeammalla, varmaan sen takia me vedetään yli 10 kertaa meidän kropan oma testosteronituotanto. Voi olla jotain tekemistä sen kanssa. Sen sijaan naturaalinen nostajana me halutaan saada sillä voimaharjoittelua sinne se hormoni boosti niin sanotusti, että me saadaan sitten vähän gainsia sieltä. Voimaporaukseen toimii myös erittäin hyvin yksijakoinen ohjelma, mistä mä tykkään erityisen paljon. Elikkä, ja missään nimessä voimaporaus ei tarkoita sitä, että me jätettäis kokonaan ne pienet hilavitkutuslaitemössöt sieltä pois, mutta se tarkoittaa sitä, että suurin osa ajasta ja varsinkin energiasta treenissä me käytetään niihin isoihin pääliikkeisiin. Ja isoilla pääliikkeillä liikevariaatio kannattaa vaihtaa sen mukaan, mihin sä tarvit massaa. Esim. Kun sä teet penkkipunnerusta, lakaako sun rinta, lakaako sun ojentajat. Jos sä haluat saada rintaa suhteessa enemmän massaa, niin sä teet leveitä penkkiä tai sitten niitä dippejä, mistä mä puhuin. Jos sä haluat saada sun ojentajien massaa, niin sit sä voit tehdä kapeita penkkiä tai jopa kapeita vinopenkkiä. Ja tuntia sen jännityksen, kun sä työnnät ylös, ohjata tekee töitä, hallittu lasku, räätävä nousu. Ja voimaporauksella me taas pyritään lisäämään sitä painoa. Jos teet tällä viikolla 18 100 kiloa, sitten teet ensi viikolla 18 102,5 kiloa, sen ei tarvi olla sen vaikeampaa. Hyvä. Mä en tiedä, onks mulla paljon tässä muuta avattavaa voimaporauksesta. Luultavimmin on, mutta sitten video venyisi aivan liian pitkäksi. Mä toivon, että sä tästäkin videosta tykkäsit. Jos sä tykkäsit, niin paina tykkää. Tilaa mun kanava, jos sä toi jo tilannut ja oot kattonut näin pitkälle. Sä voit jopa jakaa tämän video, jos sua huvittaa. Jos sulla on kysymyksiä, sä voit kysyä multa. Mä vastaan mielelläni. Me nähdään ensi kerralla. Moro!